No niin, Maritta, lämpimästi tervetuloa tähän keskustelutoviin. Kiitos, kiitos kutsusta. Eli teet työtä muun muassa Väestöliiton tällaisessa terapiapalvelussa ja sulla on kokemusta jo hyvinkin paljon sekä yksilö- että pariterapiasta ja myöskin sitten tätä kosketuspintaa narsismiteemaan. Jos lähdetään nyt purkaan tätä tilannetta, meillä on nyt niin kuin tässä käsittelyssä nimenomaan se parisuhde. Tietenkin narsisti on niin kuin narsisti jokaisessa asiayhteydessä, mutta otetaan tällainen niin kuin selkeä lähestymiskulma. Niin minkälaisia asioita siinä oikein pääsee tapahtumaan, kun poikkeuksetta, vaikka se suhde olisi lyhyt tai se on vuosikymmenien pituinen, niin ihminen kokee tulleensa todella niin kuin yliajetuksi, oikein murskatuksi? Joo, kyllä, niin siinä käy ajan saatossa, ja se kuvastaa just tämän ilmiön niin kuin hankaluutta, että se on monin paikoin niin hienovaraista, että siinä ei ikään kuin edes huomaa toinen, että häntä vähän niin kuin aivopestään, jos nyt tämmöistä ilmaisua voi käyttää, niin kokemaan ja tuntemaan, että hän on syyllinen aina kaikkeen ja hän ei tee asioita oikein. Ja hänestä itse asiassa johtuu kaikki hankaluudet ja ikävät tilanteet siinä parisuhteessa. Ja jos tämä epäterveesti narsistisesti käyttäytyvä osapuoli saa vaikka jotain raivokohtauksia, mikä on kauhean tietysti tyypillistä, niin tämä toinen osapuoli rupeaa niin kuin ajan saatossa pelkäämään ja varomaan sitä, että se toinen ei käyttäytyisi niin, tai se ei satuttaisi, tai se ei loukkaisi, tai se ei saisi niitä raivokohtauksia. Ja sitten kuitenkin, kun se toinen aina niitä saa, ja se käännetään aina niin, että se ei ole sen raivokohtauksen, tämä esimerkkinä tämä raivokohtaus, se ei ole sen raivokohtauksen, että jos mä saan sen raivokohtauksen, niin se ei ole minun syyni, vaan se on sinun, että kun sinä käyttäydyit noin tai sinä sanoit tätä, että eihän minun tarvitsisikaan tässä raivota tai tehdä sitten mitä teenkin, jos sinä sitä tai sinä tätä. Ja se tapahtuu niin kuin välillä tosi räikeästi, mutta sitten se tapahtuu välillä niin kuin hyvin hienovaraisesti. Se on pieniä katseita, tölväsyjä, sivulauseissa, vähättelyä. Kun se tapahtuu hitaasti ajan saatossa, niin siihen tietyllä tavalla niin kuin tottuu ja turtuu ja siitä tulee tuttu. Niin kuin vinksahtaneella tavalla siitä, mikä on turvatonta ja väärin ja satuttaa ja loukkaa, niin siitä kuitenkin tulee jotenkin sitä tuttua ja turvallista. Ja sittenhän se on myös niin, että eihän mikään parisuhde, ei edes sellainen, jossa on vahvasti sitä epätervettä narsismia, niin on koko ajan ihan kauheata ja ihan hirveän niin kuin pahoinvointia aiheuttavaa, vaan siellä on myös niitä hyviä hetkiä. Ja varsinkin yleensä alku aina näissä suhteissa on valtavan ihanan niin kuin onnen täyteistä ja jotenkin, miten mulle on voinutkin käydä näin hyvä tuuri, että mä oon kohdannut näin mahtavan tyypin ja näin ihanan ihmisen ja muuta. Et sitten niin kuin meidän mieli kyllä myöskin niin kuin koko aika tavallaan palaa siihen toiveeseen, että vaikka siellä sitten rupeaa tulemaan niitä merkkejä ja rupeaa näkymään niin kuin sitä epätervestä narsistista käyttäytymistä ja toimintaa, ja siinä rupeaa jo voimaan niin kuin huonosti, niin meidän mieli kuitenkin jotenkin haluaa uskoa niihin onnellisiin loppuihin, ja haluaa uskoa siihen, että jos mä nyt toimisin näin, ja jos mä nyt taipusin tässä tosi monelle mutkalle, jos mä nyt yrittäisin olla mieliksi, ja mä yrittäisin niin kuin tehdä sitä, tätä ja tota, niin mä saisin niin kuin takaisin sen hurmaavan puolen siitä ihmisestä, jonka mä olen kuitenkin nähnyt, ja josta mä näen aina niin kuin vilauksia vähintäänkin siinä matkan varrella. Et se on niin kuin aika inhimillistä, että me halutaan jotenkin uskoa niihin onnellisiin loppuihin. Ja vaikka me niin kuin tavallaan nähdään jo merkkejä, niin me ei niin kuin haluta nähdä niitä. Ja sen takia tietysti tämmöiset niin kuin
suhteet voi jatkua tosi kauankin. Ja sitten kun se siellä niin kuin pikkuhiljaa tavallaan niin kuin rakentuu sisään siihen parisuhteen dynamiikkaan, niin loppupelissä todennäköisesti molemmat osapuolet voi aika huonosti, mutta niin kuin julkisesti näkyvillä niin syyllinen on vaan se toinen. Et se epäterve narsismi ei kykene näkemään itsessään vikaa. Ja niin kuin sanoin tuossa äsken, niin siitä sellaisesta niin kuin vuoristorata-elämästä tulee, vuoristoradalla tarkoitan nyt sitä, että on välillä ihan hyviä hetkiä ja uusia alkuja. Nyt me sovitaan kaikki meidän riidat ja sä oot ihana ja kyllä mä rakastan sua ja mä tuon sulle kukkia ja mitä kaikkea valmistan illallisia tai varaan matkoja tai ostan sormuksia tai mitä muuta tahansa. Ja nyt meillä alkaa uusi alku ja sitten siihen tavallaan haluaa niin kuin uskoa, koska siinä vaiheessa monesti niin parisuhde on jo kestänyt aika kauan, on aika paljon yhteisiä ystäviä, on yhteisiä ehkä lapsia, on yhteistä omaisuutta, on niin kuin paljon asioita muitakin, jotka jo pitää yhdessä, siinä kohtaa niin kuin haluaa, että ihminen niin kuin näkee sen, mitä haluaa. Et jos tämmöinen niin kuin parisuhde alkaa, joka sitten myöhemmin osoittautuu hankalaksi ja jossa on paljon haasteita erinäisistä syistä, vaikka sen narsismin näkökulmasta, mutta voi olla vaikka siis päihteiden käytön riippuvuuksista tai mitä tahansa muita hankaluuksia siihen parisuhteeseen tulee, että jos se olisi nähtävissä siinä kohtaa, kun mä tapaan sen uuden ihmisen, joka on vastaus mun kaikkiin niin kuin rukouksiin ja joka niin kuin, mulla on sellainen olo, että mä oon tullut kotiin ja tämä ihminen näkee mut ja se ymmärtää mut ja me ollaan sielun kumppaneita se niin kuin vahvistaa jotenkin kaikella olemassaolollaan sitä, että se on mun se puuttuva puolikas. Niin jos siinä kohtaa olisi nähtävissä, että miten se tulee se suhde menemään ja kuinka paljon siihen tulee vaikka sitä epätervettä narsismia ja sitä satuttavuutta ja hallitsevuutta ja alistamista ja joskus todella jopa väkivaltaa, niin eihän se suhde ehkä lähtisikään siitä niin pitkäksi, niin kuin, tai se ei lähtisi edes kehittymään niin kuin ihmissuhteeksi. Että se loppuisi siihen, jos se olisi heti nähtävillä. Mulle ei tulisi sitä oloa, että sä oot mun sielun kumppani. Mutta kun se ei näy siinä alussa, ja kun me nähdään alussa jotain sellaista, mitä me halutaankin nähdä, niin me pidetään aika tiukasti kiinni siitä tunteesta vielä sittenkin. Että paljonhan kuullaan sitä, että jos toinen osapuoli vaikka käyttää väkivaltaa ja niin kuin lyö, mikä on tietysti niin kuin täysin tuomittavaa, että sellaistahan ei saa olla, niin siitä huolimatta monesti se, jota on lyöty, niin kuitenkin haluaa vielä nähdä sen ja selittää sen, että no se oli vaan väsynyt ja se vaan hermostui ja kyllä mussakin oli vikaa ja mä olisin voinut olla sanomatta tästä asiasta. Ja haluaa tavallaan palata siihen, että kun mä oon nähnyt siitä sen puolen, miten ihana se osaa olla. Ja siitä jotenkin niin kuin vinksahtaneella tavalla siitä tulee tuttua ja turvallista. Ja se tuttu ja turvallinen helvetti niin on usein niin kuin, ja pitkän aikaa niin kuin parempi vaihtoehto kuin sitten se tuntematon taivas, mitä ei näe siinä kohtaa. Totta. Minkälaisia asioita näet, että sieltä taustalta voi löytyä siihen niin kuin asian ja asetelmaan, että ylipäätään parisuhteessa voi sellainen dynamiikka kasvaa, että toinen on pahoinpitelijä, toinen on uhri. Että tällainen asetelma syntyy, että ei ole enää niin kuin kyse siitä, että kaksi tasavertaista, sinänsä epätäydellistä, mutta kuitenkin niin kuin kaksi, jotka haluaa sitoutua ja rakastaa, vaan se on niin kuin juuri tällainen niin kuin pahoinkin sairastunut se tilanne, vaikka sitä jotenkin tuttuna ja luonnollisena voi jossain kohtaa pitääkin. Mutta se, että mitä sieltä taustalta oikein löytyy, että toinen alistuu uhriksi ja toinen dominoi.
No, ne on varmaan tosi niin kuin pitkällä ne syyt, ja kyllä me tietysti tiedetään, että varmaan jo jossain määrin sieltä lapsuudesta lähtee sit syntymään niitä tapoja olla itse parisuhteessa ja toimia parisuhteessa ja ylipäätänsä kohdella toista ihmistä. Et se lapsuus ja lapsuuden kodin ja lapsuuden kasvuympäristön ilmapiirihän luo meihin tietysti, että kirjoittaa meihin tavallaan sellaista DNAta, mikä sitten meissä on. Mutta sitten tietysti kaikki kokemukset myös niin kuin muuten elämässä niin kuin joko vahvistaa tai heikentää. Kaikki tyttöystävät ja poikaystävät ja kaverit ja harrastusurheilujoukkueen valmentajat ja opettajat ja muut sukulaiset ja muuta, että meillähän on, että kun me ajatellaan, että kaksi ihmistä niin kuin löytää toisensa ja ihastuu toisiinsa ja lähtee rakentamaan niin kuin parisuhdetta, niin tosiasiassahan siinä ei ole kahta ihmistä, vaan siinä on kaksi ihmistä, joiden tällä lailla kaksi ihmistä, joiden takana on valtava joukko ihmisiä ja menneitä niin kuin kokemuksia ja asenteita ja uskomuksia ja sitä koodia, mitä sinne meidän DNAhan on kirjoitettu siitä, että miten miehen kuuluu kohdella naista ja miten miehen kuuluu kohdella miestä ja miten naisen naista ja naisen miestä ja miten kuuluu kohdella lapsia ja miten kuuluu kohdella muita ihmisiä, että ei se ole ihmekään, että parisuhteissa, jotka jopa on ihan niin kuin terveelläkin pohjalla, niin niitä haasteita tulee. Koska se, että jo lähtien jo siitä, että miten mun mielestä tiskikone pitää täyttää oikein, niin sun mielestä se ei olekaan samalla tavalla. Et pitkän historian tai lyhyen historian, riippuen tietysti iässä, mutta joka tapauksessa sen historian niin kuin, koodaamilla pelimerkeillä liitytään siihen toiseen ihmiseen, ja siinä sitten lähtee syntyy sitten sitä niin kuin dynamiikkaa, jos on vahvasti esimerkiksi hylkäämiskokemuksia, joista ei välttämättä itse edes ole aina tietoinen, niin se, että mulla on se hylkäämiskokemus, niin ohjaa sitten siinä mun parisuhteessa vahvasti sitä mun toimintaa. Se voi ohjata jo hyvinkin paljon sinne epäterveen narsismin suuntaan, että mä rupean niin kuin hallitsemaan ja kontrolloimaan, että mä haluan niin kuin varmistaa, että sä et ainakaan hylkää mua, mä rupean vahtimaan sua ja mä vaadin sua vastaamaan tunnin välein tekstiviestiin tai vastaamaan mun puheluihin, että mä niin kuin vahvistan sitä, että sä oot mun hallinnassa, koska se mun trauma siitä hylkäämisestä vaikka on niin kuin niin iso. Ja tämä nyt vaan siis yhtenä miljoonasta esimerkkinä. Joo, kyllä. Tuossa oli tosi mielenkiintoista se, kun sanoit, että todellakin siinä ei ole vain kaksi ihmistä, jotka siihen ihmissuhteeseen tulee, vaan siellä tulee melkoinen lössi muuta porukkaa historiasta tai sitten ihan niin kuin fyysisesti siinä arjessakin vielä mukana. Niin tämä on niin kuin sellainen, josta mielelläni juttelisin lisää ihan sen vuoksi, että jos ajatellaan narsistisesta tällaisesta hyvin toksisesta ihmissuhteesta toipumista, eli ajatellaan, että se ero on tapahtunut ja lähtee miettimään sitä tervehtymisprosessia, niin olen vaan huomannut itsestäni ja huomaan sen muidenkin kokemuksista, että se on aika tuskaista sen vuoksi, että me äkkiä fokustetaan siihen toiseen ihmiseen. Ikään kuin hän olisi nyt se ainoa meidän ongelmien niin kuin, aiheuttaja, vaikka kukaan ei kiistäkään sitä, etteikö toksinen ihminen voi niin kuin suurentaa jo vanhojakin traumaa ja aiheuttaa niitä lisää. Kyse ei olekaan siitä. Mutta se, että minkälaisen niin kuin roolin näkisit tällä niin kuin oivalluksella olevan ihmisen toipumisen kannalta, että hän tajuu, että se ei kulminoidu ainoastaan nyt tähän narsistiin, vaan meillä on paljon, paljon asioita repussa ihan sieltä niin kuin vauvaiästä lähtien. Joo. Mun kokemuksen mukaan usein menee niin, että kun tämmöisen toipumisen tielle lähtee,
on sitten siinä suhteessa edelleen tai on siitä suhteesta irtautunut, mikä sekin on sitten aikamoinen savotta, sanoisiko näin, jos siellä on kovin paljon sitä narsismia, niin se on usein aika hankalaa. Mutta monesti se menee mun kokemuksen mukaan just niin, että ja parisuhteessakin monesti menee niin, että me niinku katsotaan sitä toista ja arvioidaan sitä toista ja mietitään sitä, että ja oletetaan, että se toinen jotenkin niinku ymmärtäisi, että mitä mä tarviin ja miten mua pitää tässä kohtaa kohdella ja voiko toi toinen niinku ymmärtäisi mua paremmin ja miksi se ei kuule, mitä mä sille puhun ja sanon. Ja me niinku, tavallaan meidän huomio kiinnittyy tosi paljon niinku siihen toiseen, mikä on totta kai ihan inhimillistä ja tavallaan niinku luontevaakin. Mutta sitten kun me lähdetään sille toipumisen tielle tai me halutaan lähteä rakentamaan niinku hyvää, tervettä, niinku, yhteistä, rakkaudellista parisuhdetarinaa, niin meidän pitäisi niinku luopua sen toisen tutkimisesta ja arvioimisesta ja tarkkailusta ja ruveta katsoa niinku itteemme. Ja koska me itse ollaan niitä, jotka voimme sitten niinku vaikuttaa johonkin niin kuin itsessämme. Me voidaan muuttaa meidän omaa tapaa toimia, me voidaan opetella asettamaan rajoja paremmin. Ja meidän, niin kuin meidän vastuu on itsestämme ja meidän omasta hyvinvoinnista ja niin kuin laadullisesti hyvästä elämästä ja niin kuin onnellisuudesta. Ja se on monesti tosi vaikeaa niin kuin siirtyä siitä toisen niin kuin tarkkailemisesta siihen, että rupeakin katsomaan niin kuin itse, että mikä oli mun osuus tässä ja miten mä niin kuin toimin ja miksi mä toimin näin ja miten minusta tuli, esimerkiksi miten minusta tuli sellainen tyttö, joka ylipäätänsä viehättyy ihmisistä, jotka toimii sit loppupelissä niin kuin mua satuttavasti ja vähättelevästi ja niin kuin rikkovasti. Et se on ehkä niin kuin isoin askel ikään kuin siinä toipumisen tiellä, että rupeakin tutkimaan sitä, että mikä se oma lössi siellä takana on ja mikä se muhun koodattu niin kuin, tapa toimia, ajatella, uskoa, mitkä ne on ne arvot siellä takana, mitä mä oon oppinut, miten mun elämän kokemukset on niin kuin ohjannut mua ja sitä kautta sit rakentaa sitä omaa niin kuin itsensä arvostamista ja niin kuin semmoista itsemyötätuntoa ja valjastaa niitä omia tunteita myös niin kuin siihen käyttöön, mihin ne kuuluukin. Jotenkin, niin kuin, et mä usein sanon niin kuin mun asiakkaille, joiden kanssa puhutaan ja joilla siis vahvasti on näitä epäterveen narsismin niin kuin kokemuksia omista parisuhteista tai muista ihmissuhteista, niin kuin nyt kaikki mutkat suoristaen, niin vähän niin, että et ei oikeastaan ole väliä sillä, että onko se narsisti se toinen tai niin kuin, mikä se on tai mikä sen on saanut käyttäytymään niin, että oikeastaan väliä on sillä niin kuin sun kokemuksella ja sillä, että mitä se on sinuun aiheuttanut ja miten sä haluat tästä eteenpäin niin kuin mennä. Et sen takia tavallaan ehkä se semmoinen niin kuin toisen voimakkaasti narsistiksi leimaaminenkaan ei ole niin kuin edes tavallaan se juttu, että se on vaikea niin kuin hyväksyä ja isoimpia asioita hyväksyä sitten, kun sitä omaa eheytymistä lähtee tekemään, niin hyväksyä se, että mä en ikinä tule saamaan siltä toiselta mitään selitystä, mitään anteeksipyyntöä, ainakaan aitoa, vilpitöntä anteeksipyyntöä, mitään hyvitystä. Se vaikea juttu on niin kuin päästää siitä irti ja ruveta keskittymään itteensä. Et me monesti jäädään aika pitkäksi aikaa vielä, vaikka ero olisi
tapahtunut. Mulla on esimerkkejä vaikka tota niin henkilöstä, jonka narsistinen puoliso on kuollut jo 10 vuotta sitten, ja silti ollaan vielä niin kuin kiinni siinä että miksi se toimi niin ja miten se ei tajunnut ja miksi se satutti mua niin pahasti ja et siitä niin kuin irti päästäminen, että ikinä et tule saamaan hyvitystä, etkä selitystä, etkä minkäännäköistä anteeksi pyyntöä. Et nyt on aika kääntää katse siitä toisesta itseensä ja siitä, että miten mä lähden rakentamaan omaa polkuani. Ja mä en tarvi sen toisen, niin kuin, mä en tarvi siltä niitä selityksiä enää ja mä en tarvi siltä niin kuin niitä anteeksi pyyntöjä enää. Että se mun hyvinvointi ei ole kiinni siitä toisesta. Ja se on tosi iso asia ja se on tosi iso työ, koska monesti pitkään jatkuneessa tämmöisissä epäterveissä narsismin dynamiikassa ja ihmissuhteissa, niin mähän on tottunut siihen vuosien, joskus 10 vuosien ajan, että se mun hyvinvointi on kiinni siitä, että miten se toinen toimii ja miten se toinen käyttäytyy ja miten se toinen kohtelee. Että siihen tulee tavallaan samanlainen dynamiikka, mitä on siis hyvin vaikka esimerkiksi alkoholisti parisuhteissa. Että se toinen on alkoholisti, niin siitä toisesta tulee läheisriippuvainen, joka pyörittää sitä ja on koko aika mukana siinä sen toisen alkoholismissa. Että se hallitsee kaikkea ja sitä koko niin kuin elämänpiiriä. Niin tämmöisissä voimakkaasti narsistisissa parisuhteissa käy samalla tavalla, että kaikki pyörii sen narsismin ympärillä ja kaikki on varuillaan, että millä tuulella se tänään on ja suuttuuko se nyt ja raivooko se nyt siitä, että nuo kengät on eteisessä väärässä asennossa ja miten mä niin kuin oon ja miten mä teen ja tuntosarvet koholla koko aika. Niin kuin se huomio on kiinnittynyt tavallaan siihen toiseen vuosikausien ajan, niin se on iso työ ja vaikea työ ruvetakin katsoa itteensä ja päästää siitä irti. Voisiko ajatella sillain, että paitsi että tervehtymisessä on eräänlaista niin kuin ulosoppimisen prosessia vanhoista vääristä uskomuksista, joita meillä yleensä on itsestämme ihan väistämättä, vaikka joku sanoisi, että oli hyvä lapsuus ja kaikki meni ok, niin ei kukaan ole kuitenkaan vanhempana niin kuin täydellinen ja meillä on monenlaista, mutta paitsi että me prosessoidaan tuommoisessa kuviossa tätä puolta, niin myöskin ulosoppimista juurikin tuosta. Et hetkinen, jos mun pitäisi nyt ottaa trauma haltuun, niin kuinka mä sen teen? Ja okei, mä en voikaan ihan hamaan tappiin saakka niin kun fokustaa siihen, että mä tiedän kaiken narsismista ja mä tiedän tämän kyseisen ihmisen elämästä kaiken. Eli ulosoppimista myös siitä, että sen fokuksen siirtää. Voisiko ajatella näin? Joo, siis tiedon kerääminenhän on tärkeää. Ja niin kuin asioiden tiedostaminen on tärkeää. Ja monesti käykin niin, että ihminen, joka rupeaa voimaan siinä omassa, vaikka nyt siinä parisuhteessa huonosti, ja rupeaa niin kuin tunnistaa pikkuhiljaa, että tässä ei ole kaikki, tämä ei ole niin kuin normaalia, tämä ei ole ok, ja mä en halua tämmöistä, ja mä voin tässä huonosti. Niin rupeakin niin kuin lukemaan esimerkiksi kirjoja, joita on paljon tarjolla, ja tutustumaan narsismiin. Ja sitten sieltä löytää tietysti monesti niin kuin niitä merkkejä, että tämähän onkin ihan, niin kuin, tämähän kertookin niin kuin meidän parisuhteesta. Ja se tiedon kerääminenhän on tosi tärkeää, mutta se että tiedostaa ja järkeistää ja analysoi sitä toista ja sen toisen mahdollista narsismia ja sen astetta ja missä se näkyy ja missä se ei näy, niin se ei vielä paranna mua yhtään. Että se, niin kuin mä sanon, että se tiedon kerääminen on tärkeää, mutta niin kauan kun sun huomio on siinä toisessa ihmisessä, niin se oma toipuminen ei hirveän paljon pääse vielä eteenpäin. Mitä sanoisit sellaiseen, kun mä ajattelen ihan omaakin elämääni, niin mä oon tullut niin todenneeksi, että mun vanhat
tällaiset kipupisteet, niin ne on olleet ikään kuin sellainen näkymätön käsi, joka on aika paljon ohjannut mun elämän valintoja, ja kaikki se, mitä minussa asui, oli sellaista, sanotaan vaikka, että epävarmuuden siementä, ja noinkohan olen rakastettava ja hyväksyttävä, niin se niin kuin jotenkin eskaloitui tällaisiin. Mulla oli kaksi perättäistä narsistista parisuhdetta, niin se niin kuin eskaloitui siihen, että mä tajusin, en silloin, vaan niin kuin tänä päivänä, kun katsoo taatepäin, että jos ei olisi ollut nämä parisuhteet niin kuin siinä, jotka sen koko homman niin kuin ryöpsäytti sitten niin kuin ihan niin kuin todellisille leveleille, niin se olisi ollut joku muu. Eli tavallaan, niin kuin, jos oikein ajattelen sitä mun elämää, niin voisinko olla oikeassa tai väärässä tällaisen ajatuksen kanssa, että sit kuitenkin todellisuudessa niin mulla on itselläkin ollut oma aktiivinen osuus just siinä, että mä oon tällaiseen ihmissuhteeseen ryhtynyt ja menin sitten aika rikki. Joo. Kyllä mä uskon, että en tietenkään voi varmaksi sanoa, että se olisi aina näin, mutta minä olen minä ja mun kokemukset ja mun haavat ja mun traumat ja se koodi, mitä sinne mun DNAhan on kirjoitettu sen koko lössin toimesta, mikä siinä mun niin kuin elämän polulla on ollut mukana, niin jotain siinä on sellaista, että mä olen viehättynyt ihmisistä, jotka sit loppupelissä kohtelee mua huonosti. Ja koska se on se mun historia, joka on ohjannut mut sellaiseen ihmissuhteeseen, niin mä uskon kyllä, että jos ei se olisi ollut sitten siinä, niin se olisi joku muu asia, joka olisi tullut opettamaan sulle ja mulle tätä samaa asiaa, koska sehän on silloin ollut minussa. Joo. Että se ei ole koskaan sinun tai minun tai kenenkään syy eikä vika eikä oma niin kuin tyhmyyttä, jos on sellaisessa suhteessa, missä loppupelissä toinen kohtelee huonosti tai käyttäytyy hyvinkin narsistisesti. Mutta jostain syystä minä olen viehättynyt sellaisista ihmisistä ja hakeutunut sellaisten ihmisten kanssa ihmissuhteeseen. Ja kun mä lähden toipumaan, niin mun on hyvä tunnistaa sitä, että mistä siinä on kysymys. Muuten käy niin, että mä ajaudun samanlaisiin tai samantapaisiin ihmissuhdedynamiikoihin myös niin kuin jatkossa. Vastasuuri, kyllä. Mites jos me summattaisiin hieman tätä asiaa ja ajatellaan, että nyt me ollaan tultu oivaltamaan se, että eheytyminen, tervehtyminen, toipuminen, kuinka sitä haluaakaan sit kutsua, niin tulee tapahtua juuri näin, että lähdenkin tutkailemaan, mitkä asiat on mun kipupisteitä. Niin miten sä niin kun ohjeistaisit tavallaan ihmistä tällaiseen prosessiin, että mitkä on niin kuin realistisia tavoitteita ja eli mitä se tervehtyminen loppujen lopuksi on ja kuinka se tapahtuu. Noin niin kuin esimerkkeinä, ei asiaa ihan tyhjentävästi voikaan. Niin, ja tietysti jokaisella on se omanlaisensa tarina, mitä on niin kuin kulkenut tähän asti, niin sitten tietysti se toipuminenkin menee oman tavallaan tarinan mukaisesti, ja ei varmasti sellaista yhtenäistä niin kuin kaavaa olekaan, mutta yksi tärkeä osa varmasti sitä on just se katseen kääntäminen itseensä, ja tavallaan niin kuin oman itsetuntemuksen parantaminen ja vahvistaminen ja sitä kautta sellaisen itsemyötätunnon. Et monestihan niin kuin tuommoisessa hyvin kaltoinkohtelevassa ihmissuhteessa niin meidän itsetunto on täysin romahtanut nolliin ja itsearvostus on ihan nollissa ja saatetaan niin kuin jopa miettiä, vaikka että meillä voi olla hyvinkin vaikka itsetuhoisia ajatuksia jo ihan vaan sen takia, että me ei koeta enää itsellemmekään olevan mitään arvoa, koska sitä on lytätty niin systemaattisesti niin pitkään, että sitten niin kuin tavallaan tukea sen saamiseen ja niitä työkaluja ja keinoja, millä niin kuin sitä
omaan tarinaan tutustumalla, itsetuntemusta lisäämällä ja sitä kautta sitä itsemyötätuntoa ja oman, niin kuin, omaa niin kuin itsearvostusta ja muuta sit, niin kuin vahvistamaan lähtemään. Ja se ei tapahdu taikasauvan heilautuksella, että se on niin kuin prosessi ja se on niin kuin pitkä matka, mutta se on mahdollista ja se kannattaa tehdä. Ja siinä rinnalla tietysti sitten niin kuin lähtee vahvistamaan niitä omia rajoja ja niin kuin miettimään sitä, että mikä on mulle tärkeää ja mitä mä haluan ja minkälaisia ihmissuhteita mä haluan jatkossa ja minkälaisia mä en halua. Ja sitten jotenkin niin kuin sitä irtipäästämistä myös, joka on niin kuin pitkä polku ja ne on ne tavallaan semmoisen epäterveen narsismin niin kuin lonkerot aika syvällä meissä ja niistä on niin kuin vaikeakin pyristellä irti ja siinäkin pitäisi olla armollinen itselleen ja antaa riittävästi aikaa ja sitä itse niin kuin myötätuntoa ja hankkia ehkä itselleen myös sitten sellaista niin kuin, tukea siihen niin kuin oman prosessin tavallaan eteenpäin viemiseen. Ja sitten tietysti niin kuin ruveta keskittymään myös niihin asioihin, mitkä omassa elämässä on hyvin ja mistä asioista myös saa niin kuin niitä voimavaroja, että useimmiten kuitenkin kaikilla on myös niitä asioita, että siinä nyt ainakin alkuun tälleen niin kuin nopeasti mieleen tulevia askeleita. Mutta yksin ei ehkä pidä pärjätä, että yksin sen matkan tekeminen on tosi vaikeaa, että sen ei tarvitse olla terapeutti tai mentori. Se voi olla myös joku hyvä ystävä tai se voi olla joku vertaistukiryhmä tai mikä tahansa tapa itselle niin kuin sopii, että tunnistaa niin kuin sen, mutta yksin ei tarvitse pärjätä kenenkään. Näin on kans asian ymmärtänyt. Ihmisen ei ole tarkoitettu niin kuin olemaan yksi etenkään kriisissä ja tarjonnut monta kertaa videolla tällaista 4 työkalua, eli vertaistukea, sit sitä kriisikeskusteluapua, johon voisi niinku lyhyt terapiankin sit sisällyttää, ja sitten tieto paitsi narsismista, mutta myös tai etenkin itsestä ja omasta historiasta, ja sitten kun sitä voimavaraa on, just niin se psykoterapia. Miltä tämmöinen niinku 4 askeleen idea tuntuu? Kuulostaa ihan hyvältä. Ja sitten nimenomaan niin, että itseään kuunnellen, että mihin missäkin vaiheessa omat voimavarat riittää. Ja sen takia tavallaan niin kuin on tärkeää myös jotenkin itsensä tuoda siihen tietoiseenkin mieleen, vaikka mieli on tosi synkkä ja on tosi arvoton olo ja on tosi niin kuin rikki, niin jotenkin tuoda siihen tietoiseen mieleen myös niitä asioita, että mistä mä kuitenkin niin kuin saan jotain tukea tai jotain voimaa, mikä se mun tukiverkosto on, mitkä asiat mulla kuitenkin on sellaisia, minkä varaa mä voin niin kuin rakentaa ja mihin mä voin niin kuin luottaa, että on ja pysyy. Kyllä. Ja vielä sellaisen mielelläni kuulisin tähän, että kun itsellekin on tullut kysymyksiä, että mistä tiedän, milloin olen tervehtynyt? Minkälaisia indikaattoreita löytäisit tällaisille asioille? Mistä tiedän, nyt prosessia on aika hyvin jo tuunattu? No ehkä ainakin siitä, että sellaisia päiviä, jolloin voi hyvin ja on tyytyväinen omaa elämäänsä, ei jää enää vatvomaan, vaikka mieleen pumpsahtaakin menneistä jotain muistikuvia, niin ei enää jää niin kuin pitkäksi aikaa vatvomaan ja se ei niin kuin enää syöstä sellaisiin kauhean syviin syövereihin. Tai joskus toki syöstääkin, mutta vaan sit hetkeksi ja sieltä pääsee aika nopeasti pois. Että siinä vaiheessa, kun elämässä niin kuin, pääasiassa mielessä ja tekemisessä on niin kuin muut asiat,
Niin varmaan sitä voi pitää. Et eihän niistä niinku omista ikävistä ja todellakin rikkovista ja satuttavista kaltoinkohtelukokemuksista niin tavallaan koskaan kokonaan irti pääse, mutta koska ne on siellä meidän muistissa, että jos ei nyt ihan jotain lobotomiaa tehdä, mutta se, että ne ei enää hallitse, ne ei enää pilaa, ne ei enää niin kuin syöstä sitä mun jotain hyvää mieltä niin sinne syviin syövereihin niin, kuin niin usein, niin se on varmaan jo ihan tosi hyvä merkki siitä. Että vaikka tunteita on, niin niitä pystyy jo jonkin verran kuitenkin hallitsemaan, että ei ole enää matkustaja. Niin. Niin kuin valitsemaan tavallaan sen, että mä en enää ohjaudu tästä asiasta. Ja okei, nyt tämä ihminen tässä sanoi tolleen, niin se salaman nopeasti muistuttaa mulle vaikka jostain entisestä kokemuksesta, mutta mä pystyn ikään kuin toteamaan, että no, tämä entinen ei nyt, tämä on eri ihminen ja mä en niin kuin jää tavallaan siihen niin kuin jumiin kauhean pitkäksi aikaa ainakaan. Et niin kuin lyhyesti kiteyttäen ehkä, että sitten kun rupeaa olemaan sellaisia hyviä päiviä enemmän kuin niitä huonoja, niin se on hyvä. Koska siis kuitenkin meidän elämähän on, eihän se ole pelkkää auringonpaistetta koskaan. Että välillä on matalampi mieliala ja välillä tulee huonompia fiiliksiä ja välillä tulee vastoinkäymisiä. Vaikka kaikki olisi periaatteessa ihan hyvin, niin silti niitä vastoinkäymisiä välillä tulee. Et niin kuin tietysti senkin hyväksyminen on jo toipumista, että tämmöistä tämä elämä on. Että on asioita, jotka on hyvin ja jotka saa mut voimaan hyvin. Ja mä itse valitsen, mitkä asiat on sellaisia, joiden kanssa mä haluan olla tekemisissä ja millaisten ihmisten kanssa mä haluan olla tekemisissä. Mutta mä hyväksyn myös sen, että sellainen menneisyys mulla on ollut tai sellaisia ihmissuhteita mulla on ollut tai näin mua on niissä kohdeltu. Mä oon oppinut niistä ja mä en anna sen enää määritellä sitä, että miltä mun tulevaisuus näyttää. Bingo, loistavaa. Tuo on aika hyvä kiteyttää ja vetää, klousata tämä homma. Hei, kiitoksia tällä haavaa tästä keskustelusta ja tehdään niin, että kuitenkin kanavan seuraajissa on paljon ihmisiä, joilla on näissä kuvioissa just niitä lapsia mukana, niin otetaan se vielä käsittelyyn omalle videolleen. Mutta tällä haavaa niin lämmin kiitos tästä kaikesta. Hyvä, kiitos paljon.